ovat hengessään köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaita ovat kaikki murheelliset, sillä he saavat lohdutuksen. Autuaita ovat sävyisät, vielä saavat he periä maan. Autuaita vanhurskauden nälkäiset, janoiset, heidät ravitaan. Autuaita ovat armahtavaiset, sillä heidätkin kaikessa armahdetaan. Autuaita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Herran. Autuaita rauhantekijät, Isän lapsiksi heitä kutsutaan. Autuaita vanhurskauden tähden vainotut, sillä heidän on taivasten valtakunta. Herra on kutsunut meidät tähän taivaalliseen autuuteen Kristuksessa ja ihana saada yhdessä viipyä Herran läsnäolossa, olla korottamassa hänen nimeänsä ja etsimässä hänen kasvojaan. Kristityn ihana osa on saada kiittää Herraa sydämen pohjasta. Nyt Herran, hän korkein on kuninkaamme. Pyhänä soikoon nimensä veisatessamme. Oi kristityt, hartaalla mielellä nyt, soikoon hallelujaamme. Kiitos nyt Herran, hän kaiken on alku ja luoja. Siipeinsä varjossa meillä on turva ja suoja. Huomaatko sen, kuinka on uskollinen, armon ja autuuden tuoja. Kiitos nyt Herran, hän elämän meille on luonut. Hän terveen ruumiin ja mielen on lahjaksi suonut. Myös sairaille, kaikille
särkyneille turvan on sanassaan tuonut. Kiitos nyt Herran, hän siunaaten töitämme johtaa, antaen armonsa auringon päällemme hohtaa. Muistakaa vaan nyt hänen rakkauttaan, meitäkin lapsiaan kohtaan. Kiitos nyt Herran, kun nimensä luottaa me saamme. Eläissä kuollessa turvata vapahtajamme. Jeesus hän on, hänelle kaiku kohon. Kiitos ja kunnia, aamen. Rakas Herra, niin kuin me tässä laulettiin, sinulle tosiaan kuuluu koko meidän elämä ja sinä oot meidän kanssa, kun meidän tie käy kuoleman kautta iankaikkisuuteen. Halleluja, ylistys. Sinä olet se ihmeellinen luoja. Kiitos, Jeesus. Sinulta me saamme terveyden. Sinä voit parantaa tänä päivänä myös, jos jotakuta vaivaa joku sairaus. Sinun sanassa sanotaan, että sinä olet kantanut kaikki meidän kivut ristillä itsesi päällä. Tapahtukoon Jeesus sinun hyvä tahtosi meidän jokaisen elämässä, niin Esa-Pekan kuin minun ja jokaisen, joka nyt on meidän kanssa yhdessä sinun pyhien kasvojen edessä. Halleluja sinulle. Kaikki kunnia sinulle. Katso, minä teen uutta, ettekö sitä huomaa? Minä teen uutta, ettekö sitä huomaa? Nyt se puhkeaa taimelle. Minä teen uutta sinun sydämessäsi. Katso, minä teen uutta, ettekö sitä huomaa? Minä teen uutta, ettekö sitä huomaa? Nyt se puhkeaa taimelle. Minä teen uutta sinun sydämessäsi. Älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Kansa, jonka itselleni valmistin, on julistava minun kiitostani. Älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Kansa, jonka itselleni valmistin, on julistava minun kiitostani. Katso, minä teen uutta, ettekö sitä huomaa? Minä teen uutta, ettekö sitä huomaa? Nyt se puhkeaa taimelle. Minä teen uutta sinun sydämessäsi. Älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Kansa, jonka itselleni valmistin, on julistava minun kiitostani. Älkää entisiä muistelko, älkää
menneistä välittäköön. Kansa, jonka itselleni valmistin, on julistava minun kiitostani. Luen Efesolaiskirjeestä 1. luvusta Paavalin rukouksen. Minä rukoilen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan, ja valaisisi teidän sydämenne silmät, jotta tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut. Miten suuri on hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään, ja miten äärettömän suuri on hänen voimansa meitä kohtaan, jotka uskomme, hänen väkevän voimansa vaikutuksen mukaan. Tällä voimallaan hän vaikutti Kristuksessa herättäessään hänet kuolleista ja asettaen hänet istumaan oikealle puolelleen taivaallisissa, ylemmäksi kaikkea hallitusta ja valtaa, voimaa ja herruutta, ja jokaista nimeä, joka mainitaan, ei vain tässä maailmanajassa, vaan myös tulevassa. Tällainen oli yksi Paavalin rukouksista seurakunnan puolesta. Monasti meidän ihmisten rukoukset on täynnä anomuksia, pyyntöjä, on ongelmia, on tuskia, on huolia. Me haluttaisiin, että Jumala kohtaisi minua tässä ja tuossa asiassa. Hän antaisi mulle siihen ja tähän vastauksen. No, se on osa rukouselämää. Mutta Paavali johtaa meidät vähän niin kuin toisenlaiseen maailmaan. Mitä Paavali rukoili heille, oli sitä, että seurakunta voisi nähdä Kristuksen kirkkaasti, voisi saada sellaisen ilmestyksen hengen keskuuteensa Jeesuksen tuntemisen kautta, että me alettaisiin näkemään, kokemaan, tuntemaan, tietämään, kuinka valtava on ollut Jeesuksen Kristuksen ristin työ meidän kaikkien edestämme. Paavali rukoilee, että meidän sydäntemme silmät, siis meidän sisin, voisi alkaa näkemään. Ensimmäiseksi Paavali sanoi, että mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut. Minä elin kerran ilman toivoa. Elin kuoleman pelossa ilman iankaikkisen elämän toivoa, ja ne oli vaikeita vuosia elämässä, kun kuolema pelotti ja synnin taakka paino hartioilla. Mutta Jumala on Kristuksessa antanut toivon, eikä vain toivoa tätä elämää varten, että täällä menestyisi ja täällä menisi kaikki hienosti, täydellisesti, mutta hän on antanut toivon meille iankaikkisesta elämästä. Me käydään täällä monien haasteiden, ongelmien, tuskienkin lävitse, mutta silti meillä on toivo iankaikkisesta, rauhan valtakunnasta, josta on kaikki synti, kaikki tuska, kaikki sairaus pyyhitty pois. Ja se on Jumalan ihmeellinen lahja, että meidän toivomme ei tarvitse olla vain näissä päivissä. Totta kai Jumala kulkee meidän kanssamme täälläkin, mutta meidän toivomme on iankaikkisessa elämässä. Kuinka suuri on hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään? Kun Adam ja Eeva lankesivat, ihmiskuntaan tuli synnin perintö, tuli tottelemattomuuden perintö, tuli kuoleman perintö. Mutta Jeesus Kristus tuli palauttamaan meille tämän suhteen taivaalliseen Isään. Hän tuli antamaan meille toisenlaisen perinnön, joka me saadaan uudesti syntymän kautta. Meistä tulee Jumalan lapsia, meistä tulee Kristuksen kanssa perillisiä. Tällainen on meidän todellinen perintömme. Voi olla monet ihmiset kaipaavat tässä ajassa suuria perintöjä, että he perisivät sitä tai tuolta sukulaisilta tai tuttavilta. Mutta meille kristityille on annettu valtava perintö, jonka Kristus hankki meille kuolemallaan, sovittaessaan meidän syntimme. Ja Paavali rukoili, että me kristityt ymmärtäisimme,
kuinka suuri on hänen perintönsä kirkkaus, kuinka Jumalan uudesti synnyttävä voima tulee meidän sisimpäämme. Meillä on suhde Jumalaan. Tämä on meidän perintömme. Ja lopulta perintönä iankaikkinen yhdessäolo taivaallisen Jumalan kanssa. Sitten Paavali pyysi, että me voitaisiin nähdä, kokea, tuntea sydämissämme, kuinka suuri on hänen voimansa meitä kohtaan. Jumala ei suinkaan vaan pelastanut meitä ja jättänyt meitä sitten oman onnemme nojaan, vaan hänen voimansa on meissä. No minkälainen se voima on? Tämä sanankohta opettaa meille, että se on sama voima, mikä nosti Jeesuksen kuolleista. En tiedä paljonko me pystytään tätä ymmärtämään, mutta Herra on meidän kanssamme, hän on meidän elämämme jokaisessa hetkessä. Tämä kuoleman voittanut, ylösnoussut Kristus on antanut voimansa meille. Hän kantaa meitä tällä voimallaan, hän kuljettaa meitä, hän vahvistaa meitä. Ja Paavalin rukous oli se, että seurakunta, hänen omansa, voisivat nähdä, mikä on hänen voimansa, mikä on se toivo, mikä on hänen perintönsä kirkkaus. Ettei me vaellettaisi ilman tätä kaikkea. Se on meille Kristuksessa hänen armonsa tähden saatavilla. Ja minun rukous on se, että meidän kaikkien rukous voisi muuttua enemmän tämän kaltaiseksi. Että mä vain etsisi sitä, mikä on ajallista, mikä on häipyvää, mikä on hetkellistä, vaan minä etsisin Jumalan iankaikkisia asioita, niitä, jotka todella muuttavat elämää ja jonka minä lopulta otan mukaani iankaikkisuuteen. Kaikki minun omaisuuteni, tavarani, asiani, viisauteni jää tänne, kun Herra minut ottaa luokseen, mutta hänen tuntemisensa minä saan ottaa mukaan. Jeesus valaiskoo meidän sydäntemme silmät, että me voitaisiin nähdä niin kuin Jumala haluaa, että me näkisimme. Jeesus, nimi kaikkein korkein. Jeesus, nimi ylhäisin. Jeesus, nimi kaikkein kaunein. Kaikkein korkein. Jeesus, nimi ylhäisin. Jeesus, nimi kaikkein kaunein. Uhri
Jeesus, sinä sanot, että sinua katsomalla me muutumme. Herra, me tarvitaan sinun pyhyyttäs, sinun puhtauttas, sinun kauneuttas. Täytä Jeesus sinä meidät omalla kirkkaudellasi ja tee meistä sinun tahtosi mukaisia opetuslapsia, niin että me voitaisiin jokainen elää sen kutsumuksen arvon mukaisesti, mitä sinä tahdot. Kunnia sinulle. Ylistys Jeesus. Halleluja. Kiitos, että meillä on hengessä pääsy sinun eteesi ja me saadaan kokea ja haistaa ja maistaa jo tämän elämän aikana sinun taivaallisia aarteitasi. Avaa, Herra, meille sitä meidän ymmärrystä, että me elettäisiin sen perintömme kanssa niin, ettei käy, että kerran kun me tullaan sinun valtaistuimen eteen, niin sanottaisiin, että et sä koskaan käyttänyt, sä et ottanut tästä mitään elämääsi. Auta Jeesus, että me voitaisiin uskossa vastaanottaa sun lahjasi, käyttää niitä seurakunnan ja toistemme eteen. Palvele rakkaudessa toisiamme sinun tahtos mukaan. Kiitos, sinun valtakuntasi on jo meissä. Ylistys sinulle. Ja tulkoon se yhä enemmän meissä todeksi. Amen. Kiitos Herra, että saadaan pyytää sinun kirkkautesi laskeutumista tämänkin kansakunnan keskelle. Herra, kiitos, että sinussa on meidän toivomme. Sinä olet ainoa ihmisen toivo ja koko kansakunnan toivo. Herra, vuodata sinun ristisi kirkkaus uudelleen. Saa aikaan sitä todellista parannusta ja nöyrtymistä, Herra, sinun kasvojesi edessä. Herra, ei ole ketään muuta kuningasta kuin sinä. Sinä olet kuningasten kuningas ja herrojen Herra.
Kiitos sinun rakkaudestasi, jolla sinä vedät meitä puoleesi. Kiitos Herra, että et hylkää meitä, vaan annat mahdollisuuden tulla ja nöyrtyä ja tehdä parannus ja ottaa sinun pelastuksesi vastaan. Herra, kiitos sinulle. Kiitos sinun valtasuuruudestasi. Kiitos sinun kirkkaudestasi. Ylistetty olkoon sinun nimesi. Jeesus, sinun nimessäsi. Aamen. Särkynyttä ruokoa hän ei muserraa, ja savua lampun sydäntään ei sammuta. Särkynyttä ruokoa hän ei muserraa, ja savua lampun sydäntään ei sammuta. Näin sanoo korkea ja ylhäinen, jonka asumus on iankaikkinen, jonka nimi on pyhä. Asun korkeudessa ja pyhyydessä ja niiden tykönä, joilla on nöyrä henki, että virvoittaisin sen ja saattaisin särjettyjen sydämet eläviksi. Särkynyttä ruokoa hän ei muserraa, ja savua lampun sydäntään ei sammuta. Särkynyttä ruokoa hän ei muserraa, ja savua lampun sydäntään ei sammuta. Lähellä on Herra niitä, joilla särjetty sydän on. Ja hän pelastaa ne, joilla murtunut mieli on.